Hyvää iltaa, hyvä yleisö ja lämpimästi tervetuloa tänne Ateneum Liveen, lähes täynnä olevaan Ateneumin kahvilaan ja lämpimästi tervetuloa myös Livestreamin seuraajat. Seuraavan tunnin ajan keskustelemme täällä Ateneumin kahvilassa sananvapaudesta sekä yhä tukalammaksi käyvästä tilanteesta laatumedian parissa sekä maailmassa että täällä Suomessa. Aihe on ajankohtaisempi kuin koskaan. Tänään Yle ilmoitti tekemänsä sittenkin tämmöisen julkisen selvityksen toiminnastaan, ulkopuolisen selvityksen toiminnastaan, ja sen lisäksi julkisen sanan neuvosto on antanut päätöksen kahdesta kantelusta koskien tätä Yle-jupakkaa. Paikalla täällä keskustelemassa ovat kaksi hyvinkin keskeistä henkilöä tässä Yle-jupakassa ja sen lisäksi myös kaksi vähän ulkopuolisempaa henkilöä. Hyvät naiset ja herrat, toivottakaa tervetulleeksi Salla Vuorikoski, Ruben Stiller, Heikki Valkama ja Anu Kantola. Aloitetaan esittelykierroksella. Salla Vuorikoski, olet Yleltä irtisanoutunut tutkiva toimittaja, nykyinen Suomen Kuvalehden tutkiva toimittaja. Ja tiistaina sinut valittiin naistoimittaja ry:n vuoden kellokkaaksi. Annetaan isot aplodit siitä. Salla Vuorikoski. Kiitos. Tänään sait julkisen sanan neuvostolta vapauttavan päätöksen koskien tätä Sipilän Katera Steel-juttua, jonka teit, josta koko tämä Yle-jupakka sai alkunsa. Mitä ajattelet tästä päätöksestä? Käsittääkseni se oli aika odotettu. No, olisi ollut ihan valtava hämmästynyt, jos se olisi ollut jotain muuta, koska siis, no tietenkin ISM piti tiedotustilaisuuden ja asia sai niin kuin suuret mittasuhteet, mutta nämä on aika, itse asiassa aika tavanomaisia ISN-keissejä. Heikkikin tietää, että siellä niin kuin samanaikainen kuuleminen on aika yleinen kantelun aihe ollut vuosien varrella, ja tässä tapauksessa se oli niin kuin itsestään selvää, että se samanaikainen kuuleminen vähintäänkin toteutui siinä, koska Sipilän kommentit oli ollut siinä jutussa mukana, ja JSN vielä katsoi, että sävy oli neutraali ja ei ollut erityisen kielteinen julkisuus, ihan odotettu. Kyllä. Sen sijaan Suomen Kuvalehti sai samasta aiheesta sitten langettavan päätöksen samasta kuulemisesta. Atte Jääskeläistä ei oltu kuultu siihen juttuun. Mutta palataan tähän myöhemmin. Seuraava esittelyvuorossa on Ruben Stiller. Sinä olet edelleen Ylellä töissä. Edelleen, joo. Kyllä. Ja valmistelet kovaa tahtia huomista pressiklubia. Miten nämä kaikki uutiset ovat vaikuttaneet huomiseen pressiklubiin? Mä en itse asiassa tiedä vielä, koska käsikirjoitusta ei ole tehty. Tällä viikolla sain ikään kuin, miksi sitä nyt kutsuisi, huomautuksen duunissa siitä, että minun pitäisi pohtia ja harkita somekäyttäytymistä. Ja se on ollut tässä niin kuin mielessä, kun pitää koko ajan pohtia ja harkita sitä, miten on somessa. Joten olen alkanut sensuroida itseäni ja aion tehdä koko loppuelämäni sitä. Sä oot ilmoittanut, että sä toistaiseksi teet pressiklubia, mutta siirryt sitten kevään jälkeen siitä pois ja toivot terveydellisistä syistä ja toivot, että pääsisit radioon töihin. Mistä tämä päätös johtuu? No, se johtuu suoraan sanoen siitä, että olen sillä tavalla nössö, että mä en ole kestänyt tietyllä tavalla tuota painetta. Ja sitten mä katson, että se on varmasti myös ehkä työryhmälle ja muutenkin parempi, että mä siirryn sieltä jonnekin muualle. Mä olen kai tietyssä mielessä tunnen jo itseni vähän rasitteeksi, koska totta kai kun tässä on tietyt asiat henkilöitynyt jollain tavalla esimerkiksi allekirjoittaneeseen, niin koko työryhmä joutuu myös kärsimään siitä. Ja samoin se yhteisö. En mä nyt ole mikään Jeesus, mutta se tulee niin kuin sinne päin. Mooses kuitenkin. Ja mä luulen, että se ei ole niin kuin kumminkaan päin niin kauhean hyvä juttu. Niin, aivan. No, sitten meillä on täällä vasemmalla puolella Heikki Valkama, Imagen päätoimittaja. Millä mielellä, sä et ole ollut siis kovin osallisena tässä, millä mielellä päätoimittajana olet seurannut tätä Yle-jupakkaa?
Niin, siis mehän ei ollut millään tavalla osallisena. Niin. Tietääkseni ainakaan niin kuin ulkopuolista katsottuna, mä luulen, että suurin osa täällä olisi ihmistä voi allekirjoittaa sen, niin tämä on näyttänyt aikamoiselta sekoilulta. Ja tässä on aika moni taho pyytänyt, esittänyt ja ehdottanut, että tämmöinen riippumaton ulkopuolinen selvitys olisi paikallaan. Ja jostain syystä se on ollut hirmuisen vaikea lähteä siihen. Ja onneksi tänään vihdoin tuli se viesti, että jonkinnäköinen selvitys ollaan tekemässä. Ja se on tärkeä päätös. Ja tuntuu, että Ylellä ei ole aina arvostetutkaan journalistit tai niin kuin johtotehtävissä olevat ihmiset tajunneet, että kyse ei ole mistä tahansa mediayhtiöstä, vaan nyt ollaan vastuussa vähän isommalle joukolle, ollaan vastuussa oikeastaan koko kansalle niin kuin Yleisradion kohdalla, niin tämänpäiväinen tieto siitä, että selvitys tehdään, niin on musta on hyvä asia. Kohu kiteytyy paljon päätoimittaja, vastaava päätoimittaja Atte Jääskeläisen toimintaan. Yle ja Image ovat tyystin erilaisia medioita, eikä niitä oikein voi verrata toisiinsa, mutta päätoimittajan tehtävä ja vastuu on kuitenkin aina sama. Onko tämä paine päätoimittajaa kohtaan yleisesti viime aikoina sun mielestä muuttunut mediassa? No, mä oon itse ollut erilaisissa medioissa. Semmoiset, en nyt vielä 20 vuotta, mutta kohta päätoimittajana, ja väittäisin, että ei se paine ole mitenkään muuttunut. Ehkä niinku sellainen niinku tietynlainen, ehkä entistä enemmän pitää keskittyä kaikkeen muuhun kuin itse journalismiin, mutta muuten niin ei se paine kyllä ole muuttunut tässä aikojen saatossa. Ainakaan aikakauslehdessä. Ainakaan aikakauslehdessä, ja totta kai niin kuin sellainen somepaine ja kaikenlainen niin kuin öyhötys on lisääntynyt, mutta mä en laske sitä niin kuin sellaiseksi painostukseksi tai paineeksi. Et sitä on aina ollut, sitä on aina joku tulee puheillaan koja pitkin. Oli se sitten joku talouselämän vaikuttaja tai poliitikko tai joku, tai julkis, mutta musta se on kuulunut journalismin hommiin tai päätoimittajan hommiin aina. Ja sitten meillä on täällä läsnä Anu Kantola, viestinnällisen vallan tutkija Helsingin yliopistosta, valtiotieteellisestä tiedekunnasta. Toi tiistaina tähän keskusteluun tällaista akateemista rautalankaa. Voisitko vielä toistaa toissapäivänä Helsingin Sanomissa kirjoitetun kolumnin pääviestin? Miksi on tärkeää, että Ylen journalistiset periaatteet saadaan kirkastettua? Mä en tiedä, toistanko mä ihan, mutta mulla on niinku kaksi asiaa. Että ensimmäinen on se, että Ylehän on ollut tosi kovassa paineessa näissä leikkauksissa ja viime vuosina. Ja 2019 meillä on taas vaalit. Ja silloin voi olla se, että siellä toimituksessa alkaa pelko hiipiä puseroon, että pitäisikö meidän kuitenkin pikkasen pitää huolta tästä suhteesta näihin poliitikkoihin. Ja meillä on Suomessa semmoinen komea historia tässä itsesensuurin puolella, että erityisesti toimituksissa se on sillä tavalla jännä ilmiö, että sun ei välttämättä edes tarvii sanoa ihmisille, että ottakaa rauhallisesti, vaan hyvin pienet ilmeet ja vinkit riittää, ja se, miten työ organisoidaan. Ja sitten ihmiset, esimerkiksi journalistit, saattaa jo itse ruveta vähän liioittelemaankin sitä, että he kuvittelee, että tässä on niinku tiukempi paikka kuin onkaan. Ja sen takia mun mielestä on niin kuin tosi hyvä, että nyt selvitetään se Ylen tilanne. Se myös niin kuin selvitetään sen poliitikkojen suuntaan. Että tässä on niin kuin, jos me puhutaan journalismista, niin silloin pitää olla se palomuuri siinä poliitikkojen ja journalistien välillä. Jos me puhutaan hallituksen radiosta tai TV:stä, niin sitten sitä ei tarvita. Ja sitten toinen juttu on mun mielestä semmoinen tosi tärkeä niin kuin Ylen tulevaisuuden kannalta, että Yle ei tällä hetkellä kauhean hyvin tarvota alle 40-vuotiaita mun ymmärtääkseni. Ja mun mielestä se johtuu vähän siitä, että Yle on vielä niin kuin monet muutkin isot mediat, niin
ajatellaan, että me voidaan niin kuin hoitaa se aika suljetusti. Että se media on vähän musta laatikko, jossa sit journalistit hoitaa sitä ja päätoimittajalla on se sananvapaus. Mutta muuten meidän ei tarvitse tietää, mitä siellä median sisällä tapahtuu. Ja mun mielestä tämä on muuttumassa. Ja esimerkiksi musta BBC teki aika fiksusti, että ne kysy englantilaisilta, että minkälaisia ohjelmia te haluatte. Ja sitten sieltä tuli vastaukset, ja ei ne halunnut vain saippua operaa, vaan ne halusi hyvin erityyppisiä. Ja musta näyttää, että nyt kun mä oon tätä seurannut sivusta tätä keskustelua, että yleensäkin esimerkiksi sitä journalismia pakataan nyt tällä hetkellä aika niin kuin kapeeseen formaattiin. Että sieltä on kadonnut kirjo tämmöisiä hyviä ohjelmia siitä välistä, Ajankohtainen kakkonen tai Inhimillinen tekijä tai Voimala, joka oli mun suosikki. Ja mitään ei ole oikein tullut tilalle. Ja mun mielestä tästä pitäisi nyt käydä vähän keskustelua meillä, että minkälaista Yleä me halutaan, että voisiko siellä olla jotain sellaista vähän muutakin kuin tätä tiukkaa journalismia ja 5 kertaa viikossa se A-studio, jossa on se pyöreä pöytä, ja johon ei millään riitä niin kuin haastateltavia. Sun täytyy vaan kirjoittaa niitä kolumneja, koska 2 päivää sen jälkeen, kun sä vaadit, että tehdään tämä ulkopuolinen selvitys, niin sit se tuli. Joo, toiveita tänne vaan. Niin. Ei, siis kiinnostavaahan myös, että mitä siitä selvityksestä tulee. Et mä toivon, että siitä tulisi niinku ihan oikea tämmöinen prosessi, jossa me vähän puhuttaisiin, että minkälaista Yleä me halutaan. Näin on. Mut mennään päivän uutiseen. Siis kysehän on siitä, että on ne, ketkä on sitä mieltä, että poliitikot ovat päässeet vaikuttamaan Yleisradioon, ja sitten on ne, jotka on sitä mieltä, että poliitikot eivät ole onnistuneet tai päässeet vaikuttamaan Ylen uutistoimintaan. Tästä on tässä kiistassa kyse. Mutta tämän päivän uutisiin. Koko jupakkahan sai alkunsa marraskuussa, kun Salla Vuorikosken teki jutun pääministeri Juha Sipilän ja Katera Steel-yhtiön yhteyksistä, ja siitä Sipilä sitten hermostui ja lähetti Sallalle toistakymmentä sähköpostia, ja vastaava päätoimittaja Atte Jääskeläinen päätti kieltää kaikki aiheesta tehtävät jutut Ylen kaikissa toimituksissa. Ruben Stiller sai varoituksen suunnitellessaan aiheen käsittelyä. Viikkoa myöhemmin esitettiin tässä pressiklubissa, ja sitten jupakasta syntyi liuta kanteluita julkisen sanan neuvostoon. Ja tänään JSN julkisti päätöksensä 2 kantelusta, ei kuitenkaan kaikista. Ja tässä siis päätökset. Yle sai vapauttavan päätöksen koskien pääministerin samanaikaista kuulemista. Ylen ei siis tarvinnut odottaa pääministerin kommenttia Katera Steel-uutiseen. Tämä johtui siitä, että Salla Vuorikosken juttu oli neutraali. Siinä tuotiin esiin näkökulmia, joiden mukaan pääministeri ei ollut tietoinen sukulaisten liiketoimista. Ja lisäksi pääministerin lausuntoja toiselle medialle siteerattiin jutussa. Suomen Kuvalehti puolestaan sai langettavan päätöksen jutusta, jossa sanottiin, että Ylen vastaava päätoimittaja Atte Jääskeläinen oli hyllyttänyt juttuja pääministerin painostuksen vuoksi. Langettava ratkaisu tuli siitä, ettei Atte Jääskeläistä kuultu jutussa. No niin, nyt asiaan. Salla Vuorikoski, nämä oli aika odotettuja päätöksiä, mutta ne vaikeimmat päätökset ovat edelleen edessä. Mitä ne koskevat? No siellä on, mun ymmärtääkseni siellä on 3 kantelua sisässä, ja se ehkä mitä nyt sitten varmaan, mikä on varmaan JSN:llekin niin kuin haastavin ja vaatii eniten työtä, on se päätösvallan luovuttamista koskeva kohta. Siitä käsittääkseni ei ole mitään edeltävää niin kuin päätöshistoriaa tuon tyyppisestä keissistä, mutta että se on sieltä ainakin tulossa, ja ne 2 muuta, mitä ne oli. Se liittyy toinen liittyy siihen, että kun Yle juttua, tätä Katera Steel-juttua, tätä yhtä juttua, joka on saanut aivan valtavat mittasuhteet, niin sitä oli sitten tavallaan siinä vaiheessa, kun pääministeri oli hermostunut, niin sitten alkoi Ylen sisällä tällainen, johon meitä oli siis 3 toimittajaa tekemässä sitä juttua, niin me ei oltu enää osallisena siinä vaiheessa, kun sitä alettiin sitten siellä päätoimittajan päätöksellä muokkailemaan. Ja silloin käsittääkseni se yksi kantelu taitaa olla siitä, että sieltä on esimerkiksi poistettu yksi lause, josta ei mainita, että semmoinen on poistettu sieltä. Ja niin kuin se jutun muokkaamiseen liittyvä kantelu.
Yle valmistelee myös tämmöistä lausumaa, joka ottaa kantaa siihen, onko pääministeri rajoittanut Ylen tai sen toimittajien sananvapautta. Anu Kantola, miksi tämä lausuma on erityisen tärkeä juuri nyt? Yle sano vielä, mitä valmistelee. Se valmistelee. Niin kyllä. Siis, ja mitä se meinaa lausua? Joka ottaa kantaa siihen, onko pääministeri rajoittanut Ylen tai sen toimittajien sananvapautta. En mä tiedä. Voihan ne ottaa kantaa, mutta ja se on varmasti tärkeää, että se on näin. Mä kysyn sitä sen takia, että tämä on aika oleellinen asia, että tässä puhutaan siitä, että poliitikot yrittää vaikuttaa uutisointiin. Ja sehän on aika oleellinen osa tätä koko sananvapautta ja koko Yle Jupakkaa koskevaa ydintä. Joo, on totta kai. Mutta että siis mun mielestä, kun tässä nyt on tullut useampi toimittaja sieltä ulos ja sanonut, vihaillut, että siellä ei oikein niin kuin se palomuuri pidä, ja muutenkin ollut ahdistuneita, niin mun mielestä tässä on niin kuin paljon isommasta kysymyksestä, niin kuin asiasta kyse kuin, niin kuin näistä yksittäisistä keisseistä tai näin, mutta tietenkin ihan hyvä, että niitä käydään läpi, mutta jotenkin niin kuin ulospäin on niin kuin tullut semmoinen tuntu, että kun noin kokeneet toimittajat tulee noin huonoissa tunnelmissa ulos, niin haluaisi niin kuin vähän tietää siitä journalistisesta kulttuurista, että mitä siellä oikein tapahtuu. Mitä siellä tapahtuu? No tavallaan itse mä oon yrittänyt painottaa sitä kaikissa keskusteluissa, että mun mielestä ei ole niin kiinnostavaa, mitä pääministeri teki, tai onhan se kiinnostavaa, totta kai, mutta sen, niin kuin sen Ylen ongelman kannalta paljon oleellisempaa on se, että mitä Atte Jääskeläinen ja hänen niin kuin johtoporukkaansa teki siellä. Että mä oon tavallaan, kun mä oon tehnyt kymmenkunta vuotta tämän tyyppistä journalismia, niin mä oon niin kuin tottunut siihen, että harvoinpa nyt semmoista juttua, mistä joku ei niin kuin mieltänsä pahoittaisi tai tulisi lankoja pitkin toimitukseen. Ja se on ihan ok, näin saa olla. Mulla ei ole niin kuin mitään sitä vastaan ja oikeastaan toivonkin, että ihmiset on yhteydessä, jos on asia. Mutta oleellinen kysymys on se, että sitten kun tulee tällaista niin kuin kriittistä palautetta sieltä jutun kohteelta, niin se keskeinen kysymys on se, että mitä siellä toimituksessa tapahtuu, miten siihen reagoidaan. Ja tässä tapauksessa se, mitä mä näin siellä silmieni edessä tapahtuvan siellä Ylellä, niin siinä oli niin kuin kaikesta muusta kuin normaalista toimituksesta kysymys siinä vaiheessa. Palatakseni siihen, mitä Anu sanoi tuossa, niin Suomessa on menossa sellainen kehitys, joka on vaarallinen. Meillähän on myös Harkimon ollut tämä työryhmä, joka on pohtinut tämän kaupallisen median asemaa, jossa Harkimo nyt on mainos-TVn myös entinen tähti. Hän teki erittäin hyviä ohjelmia. No nyt poliitikot on häärännyt Ylen rahoituksen suhteen. Heillä on edustus tietysti hallintoneuvostossa Yleissä. Ja nyt he pohtivat ikään kuin markkinaosuuksia, miten kaupallisen median asemaa voidaan helpottaa. Poliitikot ovat avainasemassa ja tämä on vaarallinen kehityssuunta. He jakavat mediamarkkinoita, jos sanoo kärjistetysti. Sitten voi kysyä, koska ilmeisesti kuitenkin on vielä perustuslaillinen oikeus esittää kysymyksiä, että onko joidenkin poliitikkojen mielestä Ylen tehtävänä se, että sieltä saa veronmaksajien rahoilla heidän mielestään, siis poliitikkojen mielestä, suhteellisen riskitöntä julkisuutta. Tämä kehityssuunta, tämä mahdollisuus poliitikoilla vaikuttaa markkinaosuuksiin, jos sanoo kärjistetysti, eikä niinkään kärjistetysti, niin se on kyllä niin kuin erittäin vaarallista, koska näin pienessä maassa, käyttääkseni kliseitä, syntyy verkostoja, jotka alkaa toimia tässä suhteessa varsin epäterveesti. Ja jos pitää lobata, jos mediatalojen pitää lobata poliitikkojen suuntaan koko ajan, niin mitä ovat ne ikään kuin ääneen lausumattomat diilit, joita sitten tehdään? Eli kyse on taloudesta. Kysymys on taloudesta ja kysymys on siitä, että poliitikkojen rooli, poliittisen eliitin rooli suhteessa mediaan on, heillä on liian paljon valtaa tällä hetkellä siihen. Ainakin Yleisradiossa. Pitääkö se paikkansa? No joo, siis Ylessähän on se ihan älytön tilanne, että siellä on, se on eduskunta, joka valitsee hallintoneuvosto valitsee sitten hallituksen, joka valitsee toimitusjohtajan. Ja eduskunnan pitää rahoittaa ikään kuin, jos ajatellaan sitten journalismia, niin sen pitäisi olla tämä neljäs valtiomahti, joka on täysin riippumaton siitä politiikasta. Eli eduskunnan pitää rahoittaa instituutio, jonka pitäisi
kritisoida tätä eduskuntaa. Ja siitä tulee tietenkin näin pienessä maassa, meillä on hirveän pienet piirit, ja sitten meillä on myöskin siis poliitikkojen ja journalistien keskinäinen kulttuuri aika intensiivinen, että esimerkiksi Ruotsissahan ne ei saa olla missään tekemisissä toistensa kanssa, poliitikot ja journalistit, mutta täällä niin kun minglataan hyvin tiiviisti, ja silloin helposti tulee semmoinen ilmapiiri, että vähän niin kuin ymmärretään, että miten tämä nyt tämä homma hoidetaan. Ja se on tietenkin hirveän ongelmallista, että semmoinen kulttuuri luikertelee sitten journalismiin. Ylehän on aina ollut poliitikkoja lähellä. Kaikki muistaa 70-luvun ja Reporadion. Tilanne on varmaan pikkusen nyt muuttunut, se on vähän eri tavalla, mutta miksi Ylen pitää niin kuin olla riippumaton? Se on tiedotustoimintaa. Ja tietenkin sitä voi poliitikot myös päättää tehdä, ei siinä mitään, mutta sitten ehkä uurnilla tavataan. Niin, kyllä. Tavallaan se on hirveän mielenkiintoista Ylellä, niin kun seurasi sitä keskustelua, mitä puhuttiin niin kuin rahoitusratkaisusta ja että miten se keskustelu tuli toimituksen sisälle. Ja sitten nyt niin kuin jälkikäteen niin huomaa, että ihmiset on kauhean hämmentyneitä, kun mä oon kysynyt, että onko se terve niin kuin tilanne, jossa päätoimittaja lobbaa rahaa niin kuin tavallaan sitä rahoitusratkaisua. Jääskeläinen on ollut mukana siinä aktiivisesti. Niin tavallaan, että sitä yritin niin kuin toimitusjohtaja Kivisellekin sanoa, että tämä palomuuri jo siinä kohdassa se ei enää pidä, koska se on inhimillisesti vaikea tilanne, että jos sä yhdessä hetkessä oot puhumassa rahoituksen huolesta ja rahoituksen pelastamiseksi, ja sitten sun pitäisi seuraavana päivänä niihin mahdollisesti samoihin henkilöihin kohdistuvaa uutisointia johtaa. Se on liian vaikea tilanne, ja sen takia semmoisen ei pitäisi koskaan niin kuin mennä. Heikki Valkama. Monta pointtia. Kyllä kyse on taloudesta ja tavallaan tästä TV-lupamaksusta siirtyminen Yle-veroon ja sitä kautta niin kuin jonkinnäköisen budjettirahoituksen, niin kuin valtion budjettiin, niin aiheuttaa todellakin sen, että Yle on eri tavalla riippuvainen kustakin eduskunnasta, kustakin hallituksesta, enemmistöstä. Ja meillä on esimerkkejä siitä kuinka niin kuin nopeassa ajassa jossain Unkarissa Yleisradion paikallinen on joutunut niin kuin suoraan valtion hallituksen, kulloisenkin hallituksen talotushihnaan, kriittistä journalismia estetään, kielletään. Se kuulostaa oudolta, mutta tässä maailmanajassa tapahtuu nopeita käänteitä ja tarvitaan vahvaa, riippumatonta journalistista Yleisradio ihan senkin takia, että on meneillään kaupallisen journalismin rahoituskriisi, mikä tarkoittaa ihan niin kuin sananvapauden kriisi ja sitä että moni kaupallinen media on ahtaalla eikä pysty seuraamaan monia yhteiskunnassa tapahtuvia muutoksia, päätöksiä, asioita, ja se niin kuin asettaa vielä enemmän niin kuin meidän yleisön kansalaisten kannalta painetta sinne Yleen, että Yle olisi se niin kuin viimeinen riippumattoman journalismin linnake ja pesäke, johon me voidaan luottaa. Ja senkin vuoksi haluan niin kuin seisoa Ylen takana ja ottaa myös oikeuden kritisoida ja niin kuin vaatia Yleltä niin kuin riippumatonta eettistä hyvää journalismia. Mitä ratkaisuksi? Mä sanon yhden asian. Mulla ei yleensä ratkaisuja mihinkään, koska sä et ole ratkaisukeskeinen. Mä en ole ratkaisukeskeinen. Tie helvettiin on kivetty minun neuvoillani. Mutta mikä aiheuttaa sen, että toimittajat on pelokkaita? Työmarkkinatilanne, niin kuin muuallakin Suomessa. Määräaikaiset työsuhteet, tuntityöt ja niin edelleen. Se on yksi tämmöinen rakenteellinen tekijä, joka tietysti vaikuttaa. Ja sitten, miten tämmöinen pelko voi niin kuin näkyä tuollaisessa tilanteessa? No se voi jopa näkyä sillä tavalla, että toimittaja miettii kaksi kertaa Yle Kohun aikana, mitä se peukuttaa tuolla Facebookissa ja mitä ei. Ja jos pelko menee suunnilleen siihen, että pitää koko ajan niin kuin noudattaa kahdenlaisia kriteereitä, suhteessa muihin instituutioihin olla hyvin kriittinen ja vaatii niiltä läpinäkyvyyttä, mutta sitten esimerkiksi tuollaisessa julkisrahoitteisessa journalistisessa yhteisössä niin pitää olla hirveän tarkka ja vähän pelokas välillä työpaikalla. Niin sehän on vähän kummallinen yhtälö. Ja
nyt tietenkin monet, että mä en nyt esitä teille sitä, että kaikki Ylen toimittajat olisi jotenkin pelokkaita, mutta minun mielestäni pelkoa on ollut ilmassa. Ja voin sanoa, miten tämä itsesensuuri toimii toimittajalla. Itsestäni otan esimerkki. Mä olen haistellut monta kertaa tuulta. Mä oon tehnyt hirveästi kompromisseja, mun kädet on tosi likaiset. Ja sen takia tämä on vähän koomista, että nyt on ollut tässä niin kuin puhumassa journalismista, koska mä en todellakaan ole sellainen ihminen, joka voi puhua journalismista. Mä oon enemmän viihteen tekijä ensinnäkin. Mutta mä oon haistellut tuulta ja niin kuin se tapahtuu sillä tavalla salakavallasti. Siinä keksii itselleen kaiken maailman selityksiä. Okei, en mä viitti aiheuttaa itselleni ylimääräisiä ongelmia. Okei, no mut kun muutkin tekee näin. Ja sitten on toimittajia, niin kuin Salla ja monet muut Yleisradiossa, jotka ei ole tehnyt näin. Se, mikä siinä on mun mielestä se ongelma, niin se usein se tapahtuu aika salakavallisesti myös sikäli, että se ilmapiiri on vaan jotenkin sellainen, että alkaa omassa mielessään, niin kuin Anu just kuvasi, täydentää sitä, että mikä on vähän niin kuin, mitä ei kannata tehdä. Mm. Se on salakavalla prosessi. Tähän on pakko Rubenia osin kompata. Sanoit, että siellä on, tai sanotaan näin päin, että Ylessä tehdään edelleen valtavasti hyvää kriittistä journalismia. Näin. On niin, että meidän ei voida puhua Ylestä monoliittina. Ei. On monia eri toimituksia, on monia eri toimittajia ja jotenkin niin kuin iso vaara tässä on myös se, että kaikki Yle Kaunat ja Yle Bassaus tulee esiin, että aletaan niin kuin jotenkin katsoa monoliittina, että siellä on joku Yle, ja lopulta menee siihen, että Yle pitää tuhota. On myös niin, että siellä on valtavasti toimittajia, jotka tekevät riippumattomasti hyvää journalismia, ja heidän kokemuksensa myös on oikea, että he saavat tehdä sitä. Ei myöskään niin kuin täysin muut, niin kuin, no, mäkin haluan yleisesti töitä joskus, että pitää puhua hyvää. Toi on tärkeä pointti. Ei Yle ole mikään monoliitti. Ja siis mä puhun siitä vain, että pelkoa on ollut ilmassa. Mutta esimerkiksi Svenska Yle, eihän siellä ollut mitään keskustelukieltoa Sipilästä. Eikä ollut suurimmassa osassa radion puolella. Ja mä puhun siitä vaan, että syntyy painetta toimittajia kohtaan. Ja alkaa vaatia, siinä pitää sitten, jos paine lisääntyy, niin vaaditaan niin kuin toimittajilta sitten aikamoista integriteettiä vastustaa sitä painetta. Ja mä voin vielä täydentää sen verran, että mä olin yhdessä tilanteessa, jossa eräät yleläiset sanoivat, että joka kerta kun sä puhut Yleestä jotain ikävää, niin sä puhut niin kuin meistä. Ja mä sitten sanoin, että no mä ymmärrän tämän, mutta sitten ehkä kannattaa pikkusen etäännyttää itseänsä niin kuin yhtiöstä. Ja niin kuin just että tavallaan pointtihan ei ole se, että kaikki mitä Yleen seinien sisällä tapahtuu, niin kaikki on jotenkin poliittisesti vaikuttunutta tai että ei tehtäisi niin kuin kriittistä journalismia ihan journalisti ohjeiden mukaan ja asiallisesti. Mutta tavallaan että tulee ongelma, jos niitä kohtia on muutamakin, jossa ei toimita niin kuin riippumattomasti. Niin se on vähän niin kuin silleen, et voi olla silleen puoliksi raskaana, vaan sun pitää, niin kuin, että joko sä oot sit riippumaton kaikissa kohdissa, tai sit sä et ole riippumaton. Tästä paineesta, niin painetta tulee toimittajaa kohtaan yhä enemmän myös muualta. Se lisääntyy kaikkialta. Siihen mennään ihan kohta puolen, mutta vielä yksi kysymys liittyen tähän Yleisradioon tai Yleen. Nimittäin kaikkihan on aika pitkälti tiivistynyt vastaavaan päätoimittajaan Atte Jääskeläiseen, koska hän on vastaava päätoimittaja. Ja nyt herää kysymys, että pitäisikö Ylessä vastaavan päätoimittajan pesti olla määräaikainen? Voisiko tämä olla ratkaisu, että vastaava päätoimittaja olisi vain 5 vuoden kauden vastaavana päätoimittajana ja sitten se vaihtuisi? Mitä mieltä te olette? Mitä sanoo Anu? No,
Tämä tuli niin äkkiä. Nyt sinun pitää varoa, mitä sä sanoit. Kaksi päivää. Niin, ja jos se olisi määräaikainen pesti. No ehkä se voi. Koska mun mielestä toi, minkä Salla otti esille, niin, että jos on noin, että Ylen päätoimittaja joutuu loppaamaan poliitikoille sitä puulaakia, niin se on mun mielestä ehkä vielä isompi ongelma. Että, ja sitten mä toivoisin siis Yleisradion pääjohtajaksi, ja nyt ihan puhun ohi ihmisten, niin henkilö, jolla olisi niin kuin journalistista kokemusta tai kokemusta dokumenttien teosta tai viihteen teosta, että olisi ihminen, jolla olisi sitä niin kuin ammattiydinosaamista ja ymmärtäisi, että miten niitä töitä tehdään. Koska usein tutkimuksetkin osoittaa, että sieltä ylhäältä valuu semmoinen tietyn tyyppinen toimintatapa sitten vähän niin kuin huomaamattakin. Mutta että siis päätoimittaja, niin mun mielestä se pitäisi Ylessä kyllä antaa keskittyä. Tähän käytiin sama medioissa se keskustelu, kun päätoimittajista tuli toimitusjohtajia esimerkiksi noissa maakuntalehdissä, ja eikö Hesarissakin ollut jossain vaiheessa. Ja sitä paljon silloin pohdittiin, mutta että sitten kun sä oot niiden poliitikoiden kanssa sumplaamassa, että sä et edes sumplaa niin kuin markkinoiden kanssa, niin se ei ole kyllä kauhean hyvä mun mielestä. Kyllä musta se kuulostaa vaaralliselta jotenkin ajatukselta, että se olisi tämmöinen poliittinen virkanimitys aina 5 vuodeksi sen mukaan, että mikä hallitus on, kuka on vallassa, niin sen mukaan valittaisi päätoimittaja, niin se helposti menisi siihen, tai ainakin kuulostaa siltä. Joo, mä olen samaa mieltä, ja minulla on yksi syy siihen myös. Mä luulen, että poliittisen eliitin piirissä on hämmennystä tällä hetkellä sen takia, kun se on menettämässä otteen maailmasta. Maailma on kaoottinen, globaali talous heittelee Suomea, poliitikot tuntee itsensä jollain tavalla voimattomiksi. Ja kun tuntee voimattomiksi myös itsensä esimerkiksi somen suhteen, niin mistä on ote? Ote on muun muassa Yleisradiosta. Ja sellainen ratkaisu, jossa tämä todellakin olisi 5-vuotinen tämä päätoimittajan virka, niin tässä hallintorakenteessa se johtaisi just tuohon, että siitä syntyisi uusi poliittinen peli. Mitä sanoo Salla? Ehkä näihin asioihin ja ongelmiin, mitkä on framilla, niin minun on vaikea nähdä, että juuri toi olisi sellainen täsmälääke, jolla sitä ratkottaisi. En osaa. Et toivo sitä? No ehkä mä en lähde mitään toivomaan, mutta en niin kuin tavallaan näe, että se välttämättä ratkaisisi tätä ongelmaa, josta me nyt puhutaan, vaan voisi, niin kuin Ruben sanoi, että voisi itse asiassa niin kuin pahentaa sitä tilannetta. Samaan aikaan, kun Yle painiskelee nyt tämän soppansa kanssa, niin maailmalta kuuluu yhä hurjempia uutisia hyökkäyksistä laatujournalismin ja median kimppuun, ja kaikkein räikeimmin tietysti Yhdysvalloissa Trumpin toimesta. Mistä tässä ilmiössä on kyse, Anu Kantola? No, tämä vanha maailma muuttuu, Eskoseni. mun mielestä tässä on kyse siitä, että kansallisvaltiot on murentunut globalisaation myötä. Ja on tullut tämmöinen uudenlainen kulttuuri, jossa meillä ei ole enää semmoisia selkeitä, niin kuin vakaita kansallisia julkisuuksia, ja siellä ei ole myöskään niitä, kaikki ammattilaiset on tällä hetkellä haastettuna. Että tämä on ihan sama ilmiö kuin lääkärin vastaanotolle te googlaatte ja kävelette sinne valmiin diagnoosin kanssa ja ehdotatte, että voisinko me saada jotain ravintolisiä. Että niin kuin kaikkialla haastetaan tämmöiset ammattilaiset ja professiot, ja mun mielestä ihan tavallaan myös oikeutetusti. Se näkyy sitten monella tavalla esimerkiksi täällä journalismissa, että tämä on tätä eliittejä vastaan, nyt käydään kapinaan ja osin ihan oikeutetusti. Mutta tietenkin menee välillä sitten vähän ylikin. Poliitikot hyökkäävät yhä aggressiivisemmin mediaa vastaan, kuten meillä täällä Suomessa. Sipilä rupesi lähettää sulle aika paljon sähköpostia. Miksi näin tapahtuu? Niin, miksi siis tämä on laajempi ilmiö, ettei mennä tähän Sipilä-tapaukseen, vaan tätä tapahtuu paljon. No niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin mä en ole koskaan halunnut tässä yhteydessä niin kuin vaatia mitään kieltoja, niin kuin, että olisi joku sähköpostimäärä, jonka saa lähettää ja sitten ei enempää, vaan että niin kuin, ehkä se tavallaan se olennainen on just sen läpinäkyväksi tekeminen, että jos aletaan mennä niin kuin pikkusen jo erikoisille niin kuin poluille, että ruvetaan niin kuin esimerkiksi forwardoimaan kansalaisten posteja tunnistetietoinne eteenpäin, niin sitten kerrotaan kansalaisille, että hei, pääministeri toimii näin, jolloin voidaan sitten pääministerin toimintaa arvioida. Se on niin kuin se avoimuus siinäkin tavallaan auttaa, mutta että se,
Et en mä tiedä, media käyttää kuitenkin, ja yksittäinen toimittaja, minäkin käytän ja Ruben käyttää niin kuin paljon valtaa, että sitten jos me kauheasti ruvetaan sitä itkemään, että meidän niin kuin toimintaa arvostellaan, niin mä en tiedä, onko sekään kauhean tervettä. Et pitää ehkä vaan antautua siihen keskusteluun ja olla valmis sitten niin kuin puolustamaan niitä omia ratkaisuja. Heikki. Joo, siis kyllä mä muistan aikana, kun menin Hesarin kesätoimittajaksi, niin kokeneemmat toimittajat sanoivat, että tuo poliitikko sitten tulee lankoja pitkin aamulla, jos sä kirjoitat jostain aiheesta. Että ei se niin kuin painostus ole uusi asia, ei se ole muuttunut, mutta ehkä niin kuin näihin molempiin niin kuin vastauksena on myös se, että journalismin pitää olla yhä avoimempaa ja läpinäkyvämpää. Musta sitä kirjoittaakin kolumnissakin tästä aiheesta, mutta meidän pitää näyttää, että miksi me tehdään jotakin juttuja ja minkä takia me niin kuin vaikkapa poliittisesta aiheestakin kirjoitetaan juuri tästä aiheesta ja miten me sen teemme, miksi me olemme valinneet nämä haastateltavat ja pystyä osoittamaan ne lähtökohdat, mistä tehdään. Niiden ei tarvitse olla niin kuin jotenkin objektiivisen journalismin vanhojen periaatteiden mukaisia, että nyt meillä on täällä niin kuin natsien vastustaja ja he kohtaavat, vaan niin kuin perustellusti, että me jätettiin natsi tällä kertaa pois, me keskustellaan tämän toisen ihmisen kanssa tästä, koska. Eli avoimuus, läpinäkyvyys kaikkiin aloihin journalismin kanssa. Mulle tulee tuosta mieleen, että tiedättekö te, mikä on yksi muoto ratkaisukeskeisestä journalismista? Se on se, että juutalainen ja natsi laitetaan samaan huoneeseen ja katsotaan, mitä tapahtuu. keventävänä tämä. Yksi asia, kun nyt puhutaan, ja se viittaa tuohon kysymykseen laatumedian ikään kuin kriisistä, puhutaan tästä totuuden jälkeisestä ajasta, niin mä haluan sanoa muutaman ajan totuutta edeltävästä ajasta, joka oli muun muassa minun nuoruuteni. Nimittäin sen ajan, kun meillä oli mustavalkoinen televisio ja me elettiin suomettumisen aikaa ja oli vain yksi narratiivi, yksi tarina, jota kerrottiin esimerkiksi meidän itäsuhteista. Nyt tämä apokalyptinen näky siitä, kuinka maailma on niin kaoottinen, kuinka helvetti on päässyt irti, niin mä nyt huomauttaisin kaikille, että mä en ole koskaan elänyt oman elämäni aikana aikaa, jolloin sana olisi niin vapaa kuin se on tällä hetkellä Suomessa. Niin, ja itse asiassa varmaan koko maailmassa. Jokainen saa äänensä kuuluviin. Niin, ja sitten tavallaan se, että sit kun kaivataan sinne vanhoihin, mä aina käyn niin kuin Twitterissä loputtomiin tämä keskustelu, että joku tulee sanoa, että ennen oli paremmin, ja sitten tavallaan keskustellaan siitä, millaisia se sanomalehdet oli 80-luvulla, ja millainen oli median maisema. Että onko se, niin kuin, onko se tavallaan hyvä tavoite, että mentäisiin siihen maailmaan, jossa on se joku toimitussihteeri tai päätoimittaja, joka muutamia henkilöitä Suomessa, jotka päättää ne, että nämä on nyt puheenaiheita. Et siinä on kuitenkin tietyllä tavalla... Moniäänisyys on hyvä. Moniäänisyys on hyvä, ja sitten myös niin kuin hirveästi liioitellaan mun mielestä sitä, että useinhan me nähdään, että se ongelma on ne kaikki muut, jotka niitä valeuutisia niin kuin uskoo ja lukee ja levittää, että on jossain on se ongelmaporukka, ja sitten kuitenkin mä ainakin itse koen, että sosiaalisen median keskustelut, siellä on paljon sitä niin kuin höttöä, mutta siellä on myös tosi paljon laadukasta keskustelua, että ei pidä niin kuin myöskään mun mielestä liioitella sitä ilmiötä. Mutta samaan aikaan tämä on aika järjestelmällistä. Trump twiittaa ihan päivittäin fake mediasta, fake newsista, ja Sipilä sanoo suoraan, että luottamus Yleen on nolla, ja kumpikin haluaa puhua suoraan kansalle ilman viestiä pilaavia toimittajia, ja esimerkkejä on hyvin monia. Niin tällä tavoitellaan jotakin, halutaan, että toimittajat väistyvät ja puhutaan suoraan kansalle. Mihin tällä uudella tavalla lähestyä kansaa, niin mihin tällä pyritään? No, sillä pyritään tietenkin vaikuttamaan ja nyt siihen on mahdollisuuksia, mutta tämähän on niin tietenkin journalismille hyvä uutinen, koska journalismiahan tässä nyt tarvitaan. Että me tarvitaan myöskin sitä entistä enemmän. Et mun mielestä me tarvitaan sitä, että poliitikot voi puhua suoraan kansalle. Ei musta siinä ole mitään vikaa. Että mun mielestä on ihan hienoa nyt, että meillä on sosiaalinen media ja itse asiassa me kaikki päästään siellä ääneen. Niin se on mun mielestä, siis ottaen siis kaikki nämä vihapuheet ja näin,
ne on ikäviä ilmiöitä, mutta kokonaissaldo on selkeästi plussalla. Ja tota noin, niin, mutta sen takia nimenomaan journalismin pitäisi olla nyt hereillä, että tehdään sitten semmoista niinku oikeaa journalismia, joka on läpinäkyvää ja perustuu faktoihin ja tarkistaa niitä ja niin kuin ollaan hereillä. Eikä tota noin, niin jotenkin olla vaan korvat luimussa ja tehdä jotain vähän sinne päin. Ja sitten niin kuin hyväksytäänkö me journalisteina se, mä kyllä itseänikin soimaan tässä, että et tietyllä tavalla niin kuin joku poliitikko jätetään sit soittopyyntöä, että annatko nyt haastatteluja, annatko, ja sitten yhtäkkiä tulee se blogi tai joku twiitti, ja sitten, että no nyt hän kommentoi. Ja sitten asia jää tavallaan siihen, että toimittajatkin antaa ikään kuin ne niin kuin jatkokysymykset jättää esittämättä. Eli tavallaan sit antaudutaan siihen samaan niinku peliin, että sitten niinku viestitään näiden ennalta suunniteltujen blogitekstien ja muiden pohjalta. Et ehkä meidän kuitenkin pitäisi lähteä sen mikrofonin kanssa juoksemaan sinne niinku kiinni, että mitä sä pitää täällä tehdä tarkoitat. Töitä. Ja sitten niinku tämmöinen, niinku mä puhun sitten kirjurijournalismina, että sitä me niinku mahdollisimman vähän nyt mun mielestä kaivattaisiin sellaista, niinku, että hän sanoi näin ja sitten hän tyrmää ja sitten hän sanoo näin, että niinku kaivattaisiin faktoja. Trumphan ihan järjestelmällisesti on tehnyt mediasta poliittisen vastustajansa. Sehän on niin kuin, hän käy sotaa mediaa vastaan, ja sillä on kauaskantoiset seuraukset. Ei pelkästään Yhdysvalloissa, vaan koko maailmassa. Ja moni muu poliitikko seuraa hänen jälkeään, koska sillä hän on vaikutusta. Toitottamalla koko ajan tätä valeuutiset-sanaa, saa viestinsä perille ja pystyy ohittamaan median. Miksi mediaa halutaan viholliseksi? No mun mielestä mediasta on tullut niin kuin osa sitä poliittista kamppailua, että osa mediastahan Trumpille sopii oikein hyvin, että Fox News on ihan tosi hyvä juttu hänen mielestään. Ja tämä on tullutkin vähän nyt medialle mun mielestä niin kuin puskan takaa tämä tilanne, että silloin kun meillä oli nämä isot mediat, New York Times ja Helsingin Sanomat ja Yleisradio, joilla oli se valmiiksi annettu kansallinen suuri yleisö, niin siellä voitiin olla ikään kuin semmoisia, että me ollaan objektiivisia ja kerrotaan vain tämä neutraali totuus. Ja sillä tavallahan mediat synnytettiin, että meille synnytettiin tämä iso kansallinen yleisö, jolle tuotettiin sitä faktaa, ikään kuin, puolueet faktaa, joka meni kaupaksi sitten koko kansalle. Että siinä oli niin kuin vissi bisneslogiikka myös tässä niin kuin faktan tuottamisessa. Ja useissa asioissahan se ei ole niin ihan selvä, että okei, tietenkin on se faktan tarkistus kauhean tärkeä, mutta useimmiten on kuitenkin kyse myös valinnoista ja näkökulmista ja perusteluista. Ja mun mielestä tähän nyt journalistien pitää myös pikkuhiljaa totuttautua, että he ei voi enää olla sillain niin kuin pappi saarnastuolissa ja kertoa sieltä, että asiat on näin ja kansa kuuntelee, vaan täytyy tulla ulos ja perustella ja keskustella ja myös ehkä ottaa ihmisiä mukaan, että tämä joukkoälyä käyttää, että ihmiset antaa vinkkejä ja päästään niitä muitakin ihmisiä ääneen siellä mediassa. Ruben ja Heikki. Niin, mun mielestä on ihan hyvä oikeastaan, että me ollaan päästy eteenpäin niistä ajoista, jolloin journalismin edustajat kunnianarvoisesti pönöttäen kulki pitkin Mannerheimin tietä. Se voi saattaa olla ihan hyvä. Mitä kauheata on siinä, että toimittajat on niinku ikään kuin kritiikin kohteena. Sehän on osoittaa, joissain tapauksissa osoittaa sitä, että kriittinen ajattelu on edistynyt. Ja tietenkin totta kai tämä valeuutiset ja niin edelleen on niinku ongelma. Mutta entä jos meidän pitäisi noudattaakin tätä savolaista vanhaa periaatetta, että vastuu on kuulijalla. Että meidän pitää jokaisen, niin kun, nyt vastuu siirtyy median kuluttajalle. Ei ole enää, tässähän on portinvartijoiden kriisistä kyllä aika paljon kysymys, joka näyttäytyy tässä Männäviikolla muun muassa päätoimittajien julkilausumana, jonka voi kiteyttää yhdellä sanalla, kun olen hieman ilkeä, sananvapaus olemme me. Ja mistä siinä oli kysymys? Portinvartijoiden kriisistä, kun valta menee ja pelätään sitten, että jotenkin syntyy ilmeisesti joku toimittajakapina somessa tai jotain muuta, niin sitten ikään kuin esitetään tällaisia julkilausumia, joissa alkaa olla niin kuin koomistakin sävyä. Ja minun mielestäni se, että haikaillaan sellaiseen menneeseen maailmaan, jossa portinvartijat niin kuin päätti, niin se on sellaista samanlaista nostalgiaa kuin persun nostalgia. Heikki. Niin, siis tämmöinen populistin tapa hyökätä mediaa vastaan, niin populismi on löytänyt
uudet keinot, eli nyt kun kaikki viestit periaatteessa verkossa ovat yhtä arvokkaita, niin on näitä, näin nämä koetaan, onko se totta tai ei, niin sillä on väli niin kuin kannanottoja poliitikolta ja kirjoituksia, hommalaisia, keksittyjä asioita, ja ne uppoaa tiettyyn osaan kansasta. Ja tulee media, joka sitten kun ollaan saatu jollekin asialle suosia, niin toteaa, että hei, eihän toi pidä paikkaansa. Niin on paljon helpompi, kun alkaa väitellä sen median kanssa ja kertoo niin kuin asettua niille faktoille tarkistettavaksi ja kyseenalaiseksi, niin on vaan helpompi sanoa, että valemedia, ei keskustella, valemedia. Et tavallaan ottaa se keino, että okei, toi media syyttää minua valehtelusta. Tavallaan ihan totta mutta ei lähdetä siihen peliin vaan aletaan syyttää ja haukkumaan, jolloin niin kuin medialogiikalla, journalismin logiikalla katoo aseet, koska eihän niin kuin journalismilla ole niin kuin sellaista niin kuin puhevaltaa, että se vaan voisi rääkyä ja huutaa ja sanoa, että toi on valetta. Ja me tullaan näkemään Suomessakin yhä enemmän poliitikkoja, jotka tulee käyttämään tätä niin kuin valemedia tai valtamedia tai mitä sitä sitten, on käytetty jo niin kuin, Jussi Niinistö käytti tässä puolustusvoimien ja kaksoiskansalaisia koskevassa uutisoinnissa valeuutiset. Joo, mä jo syksyllä ennustin tätä, että keväällä tullaan näkemään yhä enemmän ja vaaleikohti tulee vielä enemmän, eduskuntavaaleikohti tulee nähdä vielä enemmän tätä. Että. Kyllä vain. Ruben sanoi tuossa aikaisemmin, että painetta toimittaja kohtaan on yhä enemmän. Ja sitä tulee kaikkialta, ja tänään uutisoitiin ruotsalaisesta trollitehtaasta, joka värvää halukkaita soittamaan nimettömiä uhkaussoittoja laatumedian toimittajille maksusta. Tämä on hyvin järjestelmällistä toimintaa tämän uutisen mukaan, ja toiminnan rahoittajaa ei ole saatu selville. Mistä tässä on kyse? Tämä on järjestelmistä toimintaa, jossa hyökätään toimittajia kohtaan. Kyllä, siis tämä on nyt tätä. Sä nauroit tälle asialle. Mistä siinä on kyse? Siinä on trollauksesta. Siis niin. Se on tätä, että siis tätä on niinku todella paljon nytten. Että ja tietenkin niinku sosiaalinen media avaa siihen myös tosi paljon uusia mahdollisuuksia. Voidaan levittää ja keksiä ihan mitä tahansa. Huolestuttaako tämä? No, joo. Totta eli kai. Ei. Siis, joo. En mä nyt ole vielä yöuniani menettänyt sen takia, mutta onhan se siis vakava asia. Sokin professori toimittaja. Joo. Niin, siis että se nyt vaan on se tilanne, mikä on, ja siinä niin kuin korostuu sitten se journalismin vastuu, että ehkä meillä voisi olla, että se on ihan hyvä asia, että meillä on sitä journalismia, ja sitten myöskin se itse kunkin vastuu, että miettii ja tarkistaa, että onkohan tämä nyt ihan näin, ja että ei siinä mun mielestä oikein mitään muuta. Tietenkin voidaan ei niitä oikein voi panna niin kuin laillakaan kuriin ja näin, että tämä nyt on vaan tämä maailma, niin missä eletään. Onko se laitonta maksaa jollekin? Että se, no uhkailu on tietenkin aina. Minusta se niin omassa työssä on ollut helppo ainakin toistaiseksi ajatella niin, että jos tulee terveyteen tai henkeen tai lähipiirin niin kuin näihin asioihin kohdistuvia uhkauksia, niin ne on niin itsestäänselvästi poliisille meneviä asioita. Mutta sitten kun tulee tällaista, että jos joku kirjoittaa mulle, aika vähän loppujen lopuksi tulee, mutta jos nyt tulee joku sähköposti, että sinäkin olet sitten niin kuin vitun ärsyttävä ämmä tai anteeksi. niin mä jotenkin itse ajattelen sille, että ahaa, no niin, että delete ja eteenpäin. Että sitten niin kuin mun mielestä kannattaa toimittajienkin miettiä sille aika analyyttisesti sitä, että kuinka paljon kannattaa julkisuuteen tulla itse ikään kuin valittamaan sitä saamaansa niin kuin kriittistä palautetta. Pois lukien nyt nämä niin kuin vakavat uhkaukset, jotka on oikeasti niin kuin poliisihoidettavia asioita, mutta että tietyllä tavalla mä ainakin itse koen silleen, että jos mulla tulee sellaista palautetta, jossa niin kuin lähinnä vaikka haukutaan ulkonäköä tai haukutaan jotain niin kuin siihen journalismin sisältöihin liittymätöntä asiaa, niin ei se niin kuin minua hirveästi liikuta. Mua aika paljon niin kuin ärsyttää, jos tulee semmoinen sähköposti, joka otsikko, että oikaisupyyntö esimerkiksi. Niin sitten mulla tulee semmoinen, niin kuin, että mikäs tämä on tämä juttu. Eli nyt kaikki voi, tietää, miten voi, ne lähestyy Salla Vuorikoski. Voidaan laittaa, jos nyt haluaa semmoista. Nyt
tulee oikaisu. Pitää vähän niin kuin laittaa lokeroihin asioita. Niin, ja onhan siinä siis, mä vaan sitten, ehkä mä nyt otan vähän takaisinpäin, että tässä yksi toimittaja kertoi, että kuinka paljon hän on saanut, siis että jos hän on kirjoittanut jotain maahanmuuttajien tai pakolaisten puolesta niin kuin positiivisia juttuja tai kertonut edes heistä, että sitten kun tulee puhelinvastaajat täyteen huoritteluun ja maili on tukossa ja näin, että totta kai, että onhan se niin kuin ihan kamalaa, että semmoista on, että ei hyvä. Mutta sitten just se, että mitä sille niin kuin tekee? Se on tietenkin ikävä juttu, mutta sitten mä oon samaa mieltä, että pitää asettaa asiat mittasuhteisiin. Ensinnäkään sitä postia ei kannata lukea. Ja se on mun neuvoni ollut kaikille kollegoille. Ja sitten tulee itse niin kuin mieleen myös semmoinen tilanne, jos saa nyt vähän ironisoida vakava asia, että joskus kun ei tule ollenkaan postia, ja kun ei kukaan kiinnitä mitään huomiota kapakastakaan, niin se ei ole ollenkaan hyvää journalismia. Sitä miettii, niin kuin, että missä ne trollit nyt on, että onko se löytänyt uuden kohteen, onko tämä brändiarvo laskenut. Aivan, että mitä enemmän vihapostia, sen paremmin meni. Joo, ja sitten se vihaposti on usein, tietenkin nämä jutut, missä uhataan suoraan, ja niillä voi luoda painetta, totta kai. Mutta osittain mun täytyy sanoa tiettyyn pisteeseen asti, ne kuuluu tähän ammattiin. Se pitää hyväksyä. Se pitää tiettyyn pisteeseen asti vaan niin kuin hyväksyä ikävänä faktana. Joo. No, ootteko te sit sitä mieltä, kun jotkut on sanonut, että tässä on niin kuin neljäs valtiomahti oikeasti uhattuna, niin ootteko te sitä mieltä, että se on uhattuna? No, kyllä mun mielestä niin kuin Suomessa pitää olla hereillä. Että me ollaan niin hemmetin pieni maa. Ja hyvä journalismi ja laadukas journalismi, se on aika kallista. Ja meillä ei ole tällä hetkellä kauhean montaa toimitusta, jotka pystyy tekemään tutkivaa journalismia esimerkiksi. Sitten kun me ollaan niin pieni kielialue, niin tämä on kuitenkin maailman ainoa paikka, jossa sitä suomalaista journalismia tehdään. Että mun mielestä me ollaan kyllä vähän sellaisessa jännässä tilanteessa, mutta se koskee myös monia muita meidän kulttuurielämää, meidän yliopistoja, niin kuin ihan kaikkea, mitä me täällä puuhastellaan. Että miten me pidetään elinvoimaisena tämä kulttuuri ja miten tämä on, Suomi on niin kuin meidän mielestä oikeasti kiva ja niin kuin kiinnostava ja hauska paikka. Ja se on mun mielestä se niin kuin iso juttu ja ihan vakava juttu tällä hetkellä. On selkeä journalismin kriisi. Ihan yksinkertaisesti voi kiteyttää siihen, että kissavideo saa 1 000 000 katsojaa, mutta tärkeä journalisminen, tutkiva journalismin dokumentti 10 000 katsojaa. Ja kumpaa niin kuin kaupallisen median kannattaa panostaa, jos haluaa niin kuin tehdä rahaa jollakin. Niin journalismissa on valtava rahoituskriisi, joka siis palaa tietenkin taas siihen yleen, että on olemassa joku taho, joka ei ole riippuvainen siitä. Ja on olemassa keinoja niin kuin ajatuksia säätiörahoitteisesta journalismista ja joukkorahoituksesta ja muusta, mutta kyllä journalismi on rahoituskriisin takia myös sisällöllisessä kriisissä. Kuten sanoin, tutkiva journalismi on ihan äärettömän kallista verrattuna kissavideoihin. No herää kysymys, miksi tätähän pitäisi olla itsestään selvä, mutta kysyisin joka tapauksessa, miksi tämä neljäs valtiomahti sitten on niin tärkeä? No, tämä on itsestäänselvyys, mutta se on hyvä muistuttaa. Miksi on tärkeää, että tämä laatumedia... Odota, kun mä yritän muistella. Niin. Koska se on monilla epäselvää. Miksi on tärkeää, että meillä on hyvä laatujournalismi? Siksi mä kysyn tätä. Mä uskoisin, että journalismin lajeista, niin kuin tässä sanottiin, kaikkein eniten vaarassa on nimenomaan tutkiva journalismi. Jos nyt on vähän vähemmän esimerkiksi sellaisia infotainmenttia, missä yhdistetään siis viihdettä ja jollain tavalla asiaohjelmaa, edustavia ohjelmia, kuten esimerkiksi Pressiklubi, niin ei siinä tämä maa menetä nyt kauheasti mitään. Muuta kuin kommentaattorien mielipiteet, jotka on toivon mukaan jossain tapauksessa, jossain muussa mediassa tai ohjelmassa siinä tapauksessa. Mutta mä tarkoitan ihan vakavasti tätä, että tutkivan journalismin siinä on todellinen kriisi ja mitä sille tulee niin kuin tapahtumaan ja kuinka itsenäisesti ja kriittisesti tutkivat journalistit voivat tulevaisuudessa
tehdä töitä ja millä resursseilla. Mun mielestä kiteytyy oikeastaan niin kuin aika paljon viime kädessä siinä. Mm. Ja tota, sitten, niin anteeksi, ole hyvä. Niin, että toisaalta niin kuin me, että meidän ei pidä olla myöskään apokalyptisia siinä mielessä, että se moniäänisyyden vaatimus, joka tällä hetkellä on vallalla yhteiskunnassa, kuitenkin viime kädessä monilla tahoilla, niin se on mun mielestä hyvin tärkeää. Se, että kuitenkin on tilaus siihen, että keskustelun täytyy olla moniäänistä ja että tota, itse asiassa kaikkinen negatiivisine puolineenkin sitä keskustelua ei voi pysäyttää esimerkiksi sosiaalisessa mediassa. Salla. Se on tärkeää. Joo, tota, tuohon Heikin kissavideovertaukseen, niin siis kyllähän tutkiva, nyt tutkiva journalismikin on käsitteenä vähän semmoinen, se on vähän vaarallinen, koska se on enemmänkin nyt, siitä voi käyttää erilaisia nimiä, se on perehtyvää niin kuin faktoihin sukeltavaa, vähän pidemmän aikaa vievää journalismia. Ja sitä voi tehdä myös ihan päivittäisuutisoinnissa, ikään kuin se on enemmän, mä ajattelin, että se on niin kuin tiettyjä työkaluja ja asenne, että ei pidä niin kuin ajatella, että on jossain joku tutkivien journalistien kammio, jossa he sitten tekevät hämähäkin seitissä niin kuin istuvat. Mutta, tota, mutta tavallaan, että et jos nyt puhutaan kuitenkin tutkivan journalismin termistä, niin tavallaan ne sisällöt kyllä kiinnostaa yleisöä valtavasti. Mä en tiedä, miten, niin kuin, miten tavallaan esimerkiksi niin kuin vaikka Imagessa on, mutta että kyllä mä tiedän niin kuin sähköisen median taustasta sitä, että kyllä ne jutut vetää. Se ei jokainen tietenkin tulee välillä niin kuin parempaa ja välillä sitten vähemmän vetävää, mutta yleisesti ottaen kyllä sille on niin kuin kysyntää, kun kunnolla selvitetään mielenkiintoisia aiheita. Mutta Ylellä nyt ehkä sitten, jos palaan tähän yhtiöön, niin tavallaan voisi käydä ehkä tätä keskustelua, johon Anu viittasi, että nythän on menty siihen, että siellä on todella paljon on tätä niin kuin studiokamaa, eli siis niin kuin tätä tavallaan, mitä mekin tässä tehdään. Ja sitten inserttejä, esimerkiksi sitä, että laitetaan kamera niin kuin ulkoilemaan tuonne niin kuin maakuntiin ja niin kuin näytetään ihmisille asioita, niin sitä on koko ajan niin kuin vuosien varrella nyt sit vähennetty ja näitä ohjelmia on vähennetty. Ja tämä on nyt minusta niin kuin tärkeä kysymys. Yle on se, jolla ne ruhtinaalliset resurssit tässä mediamaisemassa. Niin onko se tämä studiokeskustelun painottaminen just se, mitä yleisö eniten tällä hetkellä tarvitsee? Mm. Helsingin Sanomien päätoimittaja Kaius Niemi sanoi maanantaina A-studiossa, että päättäjän pitäisi ryhmittäytyä nykyistä selkeämmin puolustamaan perinteistä laatumediaa. Mä veikkaan, että täällä tämän pöydän äärellä kaikki on aika samaa mieltä, eikö vaan? Vai ovatko? No, perinteistä. Päättäjien pitäisi ryhmittäytyä nykyistä selkeämmin puolustamaan perinteistä laatumediaa. Mun mielestä on vähän, sinänsä ihan hyvä idea, mutta vähän hassu ajatus, että kaikki poliitikot on barrikaadilla median puolesta. Niin. Mä näen siinä jotain vähän huolestuttavaa. niin, siis eikö se ole New York Timesin tilaukset vaan kasvoi, kun Trump haukkui sitä. Eli tietyssä mielessä niin kun en mä välttämättä haluaisi, että mä olisin jotenkin päättäjien sylissä Imagen kanssa, että tosi hyvä. Et sinänsä kyllä niin kun ajatuksena fiksu poliitikko ymmärtää riippumattoman median ja niin kun vallan ja journalismin suhteen, ja mä uskon, että Kaius tarkoittaa tätä ajatusta siinä, ja kysyi aiemmin, että mihin journalismia tarvitaan, niin kyllä täytyy olla joku ammattikunta tässä maailmassa, joka pysähtyy kysymään, että mitä helvettiä täällä oikein tapahtuu, ja se on se yksinkertainen journalismin kysymys. Niin, ja mä ehkä lisäisin nyt, että mä oon aina tämän länsimaisen demokratian suuri ystävä. Ja tota noin, niin se on ainoa järjestelmä, jossa oikeasti tämmöistä journalismia, mistä me nyt täällä puhutaan, tehdään. Ja se pitää niin kuin nämä demokratiat elossa. Ihmiset on kiinnostuneita politiikasta. He pääsee, niin kuin, he saa selville, mitä siellä tapahtuu. He pääsee vaaleissa vaikuttamaan. He pääsee osallistumaan. Että tämähän on niin kuin aivan oleellinen juttu. Että sitten, jos ei haluta, niin mennään sitten Venäjälle tai Kiinaan tai niin poispäin. Mutta mä toistaiseksi vielä kannatan tätä länsimaista systeemiä. Washington Postilla on uusi slogan otsikkonsa alla. Oletteko huomanneet sen? Siinä lukee Democracy dies in darkness. Demokratia kuolee pimeässä. Näin siinä käy. Ei ole olemassa sitten sen jälkeen enää. Nämä on niin isoja nämä yhteiskunnat, että ei se riitä, että me raahaudutaan tuonne eduskunnan lehtereille kuuntelemaan, että mitä ne puhuu. Että me tarvitaan niin kuin jonkinnäköinen media, jonka kautta me seurataan, että mitä täällä touhutaan.
Ja sillä on syynsä, että Washington Post on muuttanut sen alaotsikkonsa. Sillä on syynsä. Lopuksi vielä nopeat kertauskysymykset. Pelastaako ulkopuolinen selvitystyö Ylen maineen riippumattomana tiedon välittäjänä? Nopea kierros, Salla. No, mä oon itse sitä ehdottanut, että se voisi olla ulkopuolinen katse hyvä. Ja hyvä, että semmoinen nyt tulee. Vähän mä olin huolestunut tuosta, kun oli juttu, että ei nyt selvitetäkään, mitä on tapahtunut ja kuka on tehnyt mitä, vaan käydään, auditoidaan jotain sääntöjä. Että mä itse niin kuin ihan niin kuin tavallaan tämmöistä tutkivahkoa työtä tekevänä, niin pidän aika hyvänä sitä, että nimenomaan just katsotaan, että mitä ihan oikeasti on tehty ja mitä on tapahtunut. Että siihen ehkä vähän pienellä varauksella. Ehkä vähän laajentaa sitä. Ruben. No mä sanon vaan näin, niin kuin Atte Jääskeläinen sanoi tänään, että avoimuus on tärkeä arvo. Mehän ollaan aina oltu Aten kanssa samaa mieltä kaikista. Niin, avoimuudesta. Mun mielestä on tosi kaunis arvo se avoimuus. Ja olen erittäin, ihan aidosti, pitää tämä ilmeisesti erikseen ilmoittaa, avoimella mielellä tämän selvityksen suhteen. Se jää nähtäväksi. En missään tapauksessa halua sitä etukäteen tuomita. Mäkin ihmettelin samaa, että mitä se sitten, mä en ole ihan päässyt selville kyllä, että mitä siinä sitten viime kädessä selvitetään. Jos ei selvitetä sitten ollenkaan sitä, että kuka on tehnyt väärin ja kuka on vastuussa tietyistä jutuista, niin se on mun mielestä vähän kummallista. Mä en ole ihan tästäkään varma, onko mä ymmärtänyt koko asian oikein. No siihen tulee varmaan selvyys. Toivon mukaan. Heikki, mitäs mieltä sinä olet? No tämä nyt on lähtökohta kaikille, että se selvitys olisi pitänyt aloittaa jo aikaa sitten. Ja tietenkin siinä on se kysymys, että jos se on Ylen vastaavien toimittajien käynnistämä selvitys, eikä hallituksen, niin siitä voi kysyä, että meneekö siihen by the book. Mutta kun selvitys tehdään, niin se ehkä antaa sitten osalle toimituksista Ylessä työrauhan, mikä on hyvä asia. Ja sitten kun se selvitys on tehty, niin voidaan aloittaa tämä keskustelu kunnolla ja uudestaan, koska kyllä Ylen roolista journalismista pitää keskustella enemmän kuin mitä sitä tehdään. Ja Anu. No mä siis arvostan Olli Mäenpäätä kovasti, mutta tietenkin hän on juristi ja oikeustieteilijä, ja mun mielestä oikeustiede ei tässä nyt ihan riitä, siis se, että mitenkä säännöt menee, vaan näin niin kuin journalismin tutkijan näkökulmasta, niin on kyse myös siitä journalistisesta kulttuurista. Mutta hän oli pitkään JSN:n puheenjohtaja. Joo, mutta jos ajatellaan, niin mä nyt vaan sanon, että mitenkä mun mielestä se selvitys kannattaisi tehdä, että kannattaisi ottaa siihen tämmöinen näkökulma, että mikä on se journalistinen kulttuuri, että mitenkä journalistit itse siellä sisällä kokee ja mitenkä se on mennyt ja selvitettäisiin ne tilanteet. Mä en välttämättä ehkä lähtisi edes niitä syyllisiä kauheasti etsimään, mutta mä niin kun tekisin sen selväksi, että koetaanko siellä painetta, koetaanko siellä poliittista painetta, vuotaako se palomuuri jollakin tavalla, ja sitten nostettaisiin keskusteluun se, että pitääkö siellä olla se palomuuri, ja mun mielestä tehtäisiin myös poliitikoille selväksi, että kyllä, tässä täytyy olla tämmöinen palomuuri, ja myös sitten toimituksen sisälle työrauha, juu, täällä ei tarvitse miettiä, että mikä on Ylen rahoitustilanne muutaman vuoden päästä. Kaikki uutiset ovat nyt yleisön silmissä potentiaalisia valeuutisia. Miten uskottava journalismi saadaan pelastettua ja säilytettyä? Salla. Tekemällä entistä tavallaan tinkimättömämmin sitä työtä, mitä meidän pitää tehdä. Ei tarvitse keksiä pyörää uudelleen, vaan niin kuin tehdä mahdollisimman niin kuin laadukasta ja faktoihin perehtyvää ja niin kuin tavallaan sinnikästä journalismia. En mä lähtisi mitään sinänsä uutta tehtävää keksimään. No mä sanoisin, että nimenomaan palaan siihen läpinäkyvyyden periaatteeseen, että prosesseja, niin kuin on tapana sanoa, tämä on jo kauhean klisee, mutta on avattava. Toisin sanoen, ja journalistien pitää Suomessa miettiä sitä, mitä Anu sanoi. Ruotsissa on esimerkiksi ihan erilaiset säännöt siihen, mikä on vallan ja journalistien välinen etäisyys. Siis toisin sanoen, siellä ei saa todellakaan vapaa-ajalla tavata esimerkiksi poliitikkoja. Näistä säännöistä olisi keskusteltava. Niitä olisi esimerkiksi verrattava Ruotsiin. Se olisi mun mielestä hyvä konkreettinen esimerkki, että minkä takia nämä säännöt on Suomessa ollut niin erilaiset kuin Ruotsissa. Mehän aina nauretaan. Mä oon kuullut tämmöisen vastaväitteen, että sehän on ihan naurettavaa nuo ruotsalaiset säännöt, että ei saa mitään kunnon taustakeskusteluita.
No, voi olla, että asioissa on puolensa, mutta ainakin se suojelee niin kuin toimittajien integriteettiä. Sitten mä huomautan, että Suomessa on paljon toimittajia, jotka varmaan noudattaa enemmänkin ruotsalaisia sääntöjä kuin meidän perinteisiä sääntöjä. Heikki. Kyllä se lähtee siitä läpinäkyvyydestä ja musta niin kuin lähtökohtaisesti ymmärtääkseni journalismissa aina kuuluu olla se niin kuin pieni hätä. Ei pieni hätä, vaan sen pitää kestää aina se, että jos sitä vaihdetaan valheeksi, niin että se pystyy todistamaan olevansa totta. Että se on niin kuin journalismin lähtökohta ja jos journalismi ei kestä sitä, niin sitten se ei ole journalismia. Anu. No nämä kyllä tiivisti jo kaiken, ei mulla ole enää mitään lisättävää. Hyvä. Hienoa. Kiitoksia teille loistavasta keskustelusta. Mielenkiintoista, ja tämä keskustelu tietysti jatkuu. Tämä ei pääty missään tapauksessa tähän, mutta tämä keskustelu päättyy tähän. Kiitoksia teille ja oikein hyvää jatkoa. Kiitos. Kiitos.